sunnuntai-iltaa itse kullekin. Kävin huoltoasemalta vähän natuusia ostamassa. Haribo Click Mix ja sitten Haribo Stierne Mix. Tämmöset pussukat. Ja sitten, no, tämähän varmaan nyt suurin piirtein jokainen tietääkin, millekä se maistuu. Mutta ainakin meikäläiselle on ihan uutuus tämmöinen Hartwall Jaffa Luomu omena limonadi. Jotenka tähän sunnuntai-iltaan natuusia plus testi. Zup. Noin. Kylläpäs lähtee omenainen tuoksu. Aika laimea on kyllä toi omenan maku. Ei kovin silleen voimakkaasti maistu. Joo, ei oo kyllä todellakaan mikään hirveän voimakas omenan maku. Mutta kyllä kai tämän nyt tämmöisen yhden tölkin räsee naamioon. Ei kyllä ole mitään järin erikoista, ainakaan minun mielestäni. Odotin jo, että tulisi ihan kunnon eukko, mutta ei. Joo, sinnehän tuo hurahti. Mitähän mä nyt laittasin? 2,5/5. Ei oo mitenkään kauhean erikoinen. Tosi silleen mun mielestäni laimeesti maistuu se omena. Vois pikkusen voimakkaammankin maistua. Kyllä. Mutta tämmönen pätkä tähän sunnuntai-iltaan. Sun sunnuntai-iltaan ja mun sunnuntai-iltaan. Voi herran jestas. Nyt naurattaa. Olisikohan mä nyt parempi lopettaa ennen kuin ihan repeää käsistä koko homma. Hyvää sunnuntai-illan jatkoa kaikille. Tasapuolisesti. Hei hei!